No niin, nyt mä ajattelin tehdä videopostauksen, kun mä rantauduin tänne Ruotsiin. Me ajettiin isken kanssa autolla tänne tänään ja mä oon täällä hotellihuoneessa. Meillä on hotellihuone ylimmässä kerroksessa ja tästä ikkunasta on näkyä merelle, mikä on tosi kiva, koska me tarvittiin merinäköalaa. Sitten nyt iskä ottaa tuossa päikkäreitä ja sitten lähdetään kiertelemään shopping kaattania. Eli mennään tonne katsomaan noita shoppailukatuja, ja siellä pitäisi olla 10 kilometrin mittainen shoppailukatu, mikä kuulostaa aika kivalta. Sitten meillä on suunnitelmissa, että me lähettäis sunnuntaina Viitteon ja käydä siellä kylpylässä ja sitten mahdollisesti käydä iskän tutuilla kylässä, mutta saa nyt nähdä, mitä tässä tulee tapahtumaan. Kun tultiin tänne, niin oltais käyty Ikeassa Candy Worldissa, mutta se ei ollut auki, koska kello oli vielä niin vähän, me oltiin niin aikaisessa. Niin sitten me käytiin siellä jossakin Gammelstadenissa. Mikä se oli? Gammelstadenissa. Se oli semmoinen tosi vanha kiva kaupunki, siellä oli semmoisia pieniä punaisia taloja paljon ja sitten syötiin siellä jätskit ja siellä oli heppojakin, mä kuulin heppoja. Ja sitten sieltä ei ollut kuin ihan pikkuinen matka tänne Luuleon. Niin tänne tultiin sitten ja äiti ja Alika on Tampereella, joten me sitten päättiin iskän kanssa, että tehdään mekin tämmönen oma reissu tänne Ruotsin maalle, niin täällä nyt ollaan ja mä tuun päivittelemään blogiin tästä sitten kuvia ja kaikkea muuta, mitä täällä on tapahtunut. Mutta mä päästän teidät kärsimyksestä. Heippa!